Tervetuloa kanssamme Poriin. Tässä Suomi-areenan tilaisuudessa keskustelemme suorin sanoin ja konkreettisin esimerkkein siitä, miltä tulevaisuuden puolustusvoimat näyttävät. Täällä keskustelijoina ovat Jyri Häkämies, Anni Sinnemäki, hei, Juha Korkeaoja, Eero Heinaluoma, hyvää päivää. Ari Puheloinen. Tervetuloa. Seuraavan tunnin aikana me puhumme muun muassa puolustuksen resursseista, kansainvälisyydestä sekä uskottavuudesta ja tulevaisuudesta. Mutta minkälaisin resurssein me tätä maata puolustamme, täällä oleva yleisö myös pääsee osallistumaan keskusteluun. Mutta kenen kanssa, minkälaisin resurssein me tätä maata puolustamme, siitä seuraavaksi. Puolustusvoimien johtamisjärjestelmä nivoo yhteen maa-, meri- ja ilmavoimien toiminnan. Maavoimien tulivoiman kehitys, ilmapuolustuksen kyky tukea maataisteluja ja merivoimien uudet alustyypit muodostavat sotilaallisen puolustuksen kovan ytimen. Puolustusvoimien suorituskyky koostuu eri puolustushaarojen kyvyistä, joita kehitetään pitkäjänteisesti ja tasapainoisesti. Kalustohankinnoissa otetaan myös huomioon mahdollisuus tukea muuta yhteiskuntaa, kuten esimerkiksi pelastustoimintaa. Tuoreista hankinnoista NH-90 helikopterit ja kaassa kuljetuskoneet ovat esimerkkejä tällaisesta monikäyttöisestä kalustosta. Puolustusvoimien tehtävä on ylläpitää ja kehittää sotilaallista puolustuskykyä. Tulevaisuuden puolustusvoimat on ajan vaatimuksia vastaava, tiiviisti integroitu, keskitetysti johdettu, uskottava sotilaallinen voima. Anni Sinnemäki, miltä nuo puolustusvoimien tavoitteet vaikuttavat? Ovatko ne oikeat ja ovatko ne kunnossa? No se oli aika markkinoinnillinen pätkä, että siinä ei varmaan ollut mietitty niitä vaikeimpia kysymyksiä, jotka tulevina vuosina tulee olemaan resurssikysymyksiä, että mihin kaikkeen meillä on varaa. Mä itse luulen, että meillä on tällä hetkellä niin iso reservin koko, että niin suurta reserviä emme tarvitse uskottavaan puolustukseen, ja ehkä rahatkin saadaan riittämään paremmin, jos pienennämme reserviä. Korkeaoja on tästä reservistä täysin toista mieltä. No, mun lähtökohta on se, että meidän tulevaisuuden kannalta oleellisin kysymys on se, että miten yleinen asevelvollisuus ja varusmiespalvelun kehittäminen, miten näissä asioissa onnistutaan. Jos hyvin hoidamme asioita, niin kyllä meillä on suurin piirtein samannäköiset perusrakenteeltaan samanlaiset puolustusvoimat ainakin yhden vuosikymmenen eteenpäin. Muuttuu, pysyy ennallaan. Heinäluoma. Koko maata pitää puolustaa. Puolustuksen ratkaisut on isoja, ne pitää tehdä pitkäjänteisesti, ei tempoillen. Tarvitsemme aika ison reservin, ei niin iso kuin tällä hetkellä, mutta joka tapauksessa selvästi eri ratkaisu kuin mitä esimerkiksi Ruotsi ja Tanska ovat tehneet. Mitä komentajan korvissa nämä keskustelut kuulostaa? Nämä tavoitteet, jotka kuulimme, ne ovat hyviä tavoitteita. Reservin kokoa ei voi tarkastella pelkästään jonkun yksittäisen tekijän valossa. Siihen vaikuttaa monta seikkaa. Yksi on tietysti henkilöstön määrä, asevelvollisuusjärjestelmä, toisin sanoen se, että kuinka suuri on ikäluokkien koko, palvelukseen tulevien määrä, mitkä ovat rahoitustasot tulevaisuudessa, miten puolustuksen rahoitusta käytetään, miten joukot varustetaan ja niin edelleen. Se on aika monitahoinen kysymys. Näkymä on se, että meidän sodanajan joukkomme tulevat olemaan tulevaisuudessa pienemmät kuin nykyinen 350 000, mutta minkä suuruinen ja minkä näköinen tarkemmin, niin sitä me parhaillaan suunnittelemme puolustusvoimissa. Tiedämme siitä tarkemmin jossain vaiheessa ensi vuonna, ja nyt nimenomaan katsotaan niitä puolustusvoimia, jotka meillä on ja tulee olla vuosikymmenen puolivälin jälkeen. Ministeri Häkämies, lyhyt kommentti tähän ja sitten Sinnemäki. No kun teema on tulevaisuuden puolustusvoimat, niin sanoisin, että tulevaisuuden puolustusvoimissa on paljon vanhaa tuttua. Yleinen asevelvollisuus on se pohja, koko maata puolustetaan, meillä on laaja reservi, mutta ei niin iso, ihan niin kuin Eero tuossa totesi, kuin tänä päivänä. Eli voisiko sanoa, että se on pienempää, mutta se on laadukkaampaa ja se on modernia. Sinnemäkin. Puolustusvoimia täytyy tietenkin ajatella siitä näkökulmasta, että minkä tyyppisiin uhkiin me varaudutaan. Ja mä uskon, että ne uhat, jotka meillä on todennäköisiä, tai ne skenaariot uhista, joita voidaan pitää mahdollisina, niin siinä kyllä se, että meillä tämä tekninen kehitys, joka on ollut hirveän huimaa tällä puolella, johon menee paljon rahaa, niin tarkoittaa samalla sitä,
että hyvä puolustusvoimien kokonaisuus ei tarvitse tämän kokoista reserviä. En usko, että meillä 10 vuoden kuluttua enää on yleistä asevelvollisuutta. Nimenomaan. Ja mikä tälläkin hetkellä se taitaa koskea vain toista puolta ikäluokasta, ei koko ikäluokkaa. Mikä on tämän yleisen asevelvollisuuden tulevaisuus? No, jos asetamme tavoitteeksi sen, että koko maata puolustetaan ja että meillä on omiin voimavaroihin pohjautuva uskottava puolustus, niin ei ole olemassa muuta toimivaa järjestelmää kuin yleinen asevelvollisuus. En ollenkaan usko sellaiseen malliin, jossa lähdettäisiin tämmöisen valikoivan asevelvollisuuden tielle. Sanottaisin, että vain ne, jotka haluaa käydä sotaväen, niin ne käyvät. Tiedetään, mihin se johtaa. Muutaman vuoden kuluessa tilanne muuttuisi sellaiseksi kuin Ruotsissa kävi, että koko järjestelmä rapautuu ja lopulta siitä on kokonaan luovuttava. Mutta Euroopassa vain Suomessa, Saksassa ja Kreikassa on yleinen asevelvollisuus. Eikö valikoivaan suuntaan kannattaisi mennä, Heinaloa? Tässä riippuu aika paljon siitä, mihin tähdätään, mitkä ne puolustusvoimaan tehtävät on. Jos lähtökohtana on se, että halutaan aidosti huolehtia koko maan puolustamisesta, niin se edellyttää silloin kyllä aika isoa joukkoa, myös reserviläisiä. Ja kun katsoo Suomen asemaa, niin täytyy kuitenkin muistaa, että vaikka me eletään hyvin syvää rauhaa, itse asiassa yhtä Euroopan pisintä rauhan aikaa, niin me ollaan kuitenkin unionin rajamaa. Ja tässä suhteessa meidän asema on toinen kuin Ruotsin. Eli kyllä Suomessa tarvitaan vastuullinen suhtautuminen puolustusvoimiin, ja se edellyttää, jos koko maata halutaan puolustaa isoa reserviä, se puolestaan edellyttää yleistä asevelvollisuutta. Häkämies Sinnemäki Puheloinen. Ruotsin tie on mielestäni erittäin vaarallinen esimerkki, mitä tapahtuu, kun mennään tähän valikoivaan suuntaan. Sitten on palkka-armeija, ja sanoisin, että maan puolustamisen kannalta ja koko maan puolustamisen kannalta tämä vihreiden kanta valikoivasta asevelvollisuudesta on vaarallinen. Joo, mä olen samaa mieltä, että Ruotsin tie ei ole Suomen tie, ja kun sanoin jo aikaisemmin, että itse uskon, että yleinen asevelvollisuus on se pohja, niin esimerkiksi tähän valikoivuuteen, niin pitää muistaa, että ihan lähivuosina jo ikäluokat on huomattavasti pienempiä, ehkä noin 3000 pienempiä, eli ikäluokka, joka kutsutaan, on jo lähtökohtaisesti pienempi. Jos siihen lisättäisiin sitten valikoivuutta, niin se asettaisi kyllä tälle koko meidän perustalle aika suuria haasteita. Että lyhyesti vielä Sinnemäki Puheloinen. Risto Siilasmaan työryhmä antaa syyskuun lopulla omat esityksensä, miten yleistä asevelvollisuutta kehitetään, ja lupaan jo etukäteen, että siellä on mielenkiintoisia esityksiä, mutta pohja on yleinen asevelvollisuus. Palataan niihin. Mä olen samaa mieltä siitä, että Suomen asema on tyystin toinen kuin esimerkiksi Ruotsin ja itse asiassa toinen kuin monien muiden Euroopan maiden. Me ollaan rajamaa ja varmaan se on realiteetti sekin, että täällä mietitään myös esimerkiksi Venäjän kohdalta niin sellaisia kehityskulkuja, jotka poikkeaa voimakkaasti nykyisestä. Mutta se, että iso reservi olisi välttämätön koko maan puolustukselle, niin musta siinä ehkä katsotaan vähän, mikä on ehkä näissä keskusteluissa joskus tyypillistä, sitä edellistä sotaa. Että koko Suomen puolustaminen ei tarkoita sitä, että me käydään uudelleen talvisota ja että meillä vaaditaan nimenomaan vaan iso reservi, ja se olisi se, että johon meillä nojaa tämä puolustus. Puheloinen kommentoi. Ilman muuta koko maata puolustetaan, ei kai siinä voi olla mitään epäselvyyttä. Mutta etteikö, millä keinoin on varmaan tehtäisi. Se kysymys. Ja yleinen asevelvollisuus tarjoaa sen määrän joukkoja, joka siihen tarvitaan. Voidaan tietysti tarkastella muitakin vaihtoehtoja, pienempiä joukkomääriä ja tällaisia, mutta sitten pitää palata siihen, että mikä on puolustusvoimien tehtävä. Se on puolustaa maata, ja se pitää kyetä toteuttamaan. Palataan näihin. Mennään Parolan Nummelle, nimittäin ratkaisuja on tehtävä. Materiaali vanhenee, kustannukset nousevat. Mennään katsomaan, mitä Parolan Nummella tapahtuu. Parolan Nummen varuskunnan korjaamolla huolletaan parikymmentä vuotta käytössä olleita rynnäkköpanssarivaunuja. Parhainkaan huolto ei auta määränsä pidemmälle. Erityisesti maavoimilla on suuri määrä kalustoa, joka vanhenee tällä vuosikymmenellä. Materiaalin uusiminen on erittäin tärkeä osa puolustuskyvyn turvaamista tulevaisuudessa. Keskeistä tässä asiassa on se, että rauhan aikana koulutettavien joukkojen mahdollisesti kriisiaikana käyttävän materiaalin, niin sen tulee olla asianmukaista. Pieni vertailu. Sotilaan asu vuodelta 1962, edelleen paikallisten joukkojen käyttämä sekä uusi taistelijan varustus. Maastoutuu se mies paremmin sinne maastoon, sitä ei irroteta myöskään lämpökameralla niin herkästi. Ja nykypäivän varustuksessa on otettu huomioon myös sitä miehen suojaa paremmin. Ja sitten tämmöinen yhteydenpitovälineet, radiokalusto, niissä on huima ero. Voi verrata
semmoiseen vanhaan Mobiran kannettavaan kännykkään verrattuna nykypäivän kännykkään. Myös ase- ja kuljetusjärjestelmät vanhenevat. Kyseessä on 58 vuodelta oleva raskas sinko, johon on vain 61 vuonna niin vaihdettu jalusta. Tuo uusi ohjus niin on yhden miehen käytettävissä, kun taas tämä raskas sinko vaatii sen 2-3 miehen niin tulitoiminnassa. Raktorilla pystyy kuljettamaan 4 tonnia tavaraa tai 16 miestä lavalla, kun taas tällä meidän pasilla pystytään kuljettamaan joko 6 tonnia tavaraa tai se melkein sama määrä miehiä varusteineen. Ja sen rakenteellinen nopeus on 105 kilsaa tunnissa. Puolustusmateriaalit kallistuvat jopa 10% vuosivauhtia. Myös valtion säästötalkoot ja muiden kustannusten nousu lisäävät haasteita. Keskeistä siinä on tietysti se, että tämmöinen pitkäjänteisyys säilyy näissä hankinnoissa ja suunnitelmissa ennen kaikkea. Niin, pitkäjänteisyyttä kaivataan, mutta Häkämies, mistä te säästäisitte? 10-15 miljoonaa tänä vuonna. No, pitää sanoa, että tällä vaalikaudella puolustus on saanut lisää rahaa ennen kaikkea uusiin hankintoihin ja toimintaan. Tässä säästämisessä puolustusvoimien osalta pitää muistaa se, että siellä ei pystytä tekemään nopeita säästöjä. Eli jos pitää tehdä ensi vuonna isoja säästöjä, niin se on käytännössä lopetetaan kertausharjoitukset, ja se ei ole tämän uskottavan puolustuksen kannalta mahdollista. Eli oikeastaan tuossa konkreettinen esimerkki. Tuli hyvä puoli tätä reserviä, että kun äsken puhuttiin reservin koosta, se on tulevaisuudessa pienempi, mutta se on paremmin varustettu. Eli laadulla korvataan sitä määrää. Me haetaan kansainvälisestä yhteistyöstä säästöjä, mutta nekään ei tule kovin nopeasti. Eli mitään helppoja säästökohteita ei ole olemassa. Me ollaan tasaisesti pyritty olemaan kustannustehokkaita ja meidän budjetti kestää kyllä kansainvälisen vertailun. Mitään sellaista yksittäistä säästökohdetta en pysty. Ei enää tupien lämpötilojen alenemisia tai kenraalit turistiluokkaan. Mitä bileitä vähemmän? No kaikkea pientä on pitänyt tehdä, jolla on niin kuin paitsi ihan reaalista vaikutusta, myöskin esimerkkivaikutusta. Mutta kyllä, niin kuin sanoin, niin se iso rakenteellinen muutos tulee näiden joukkojen pienentymisen myötä. Eli tulevaisuuden reservi on pienempi, koulutettava ikäluokka on pienempi, sen vaatima rakenne on pienempi. Mutta se ei tapahdu ensi vuonna, mutta se tapahtuu 50 vuoden aikana. 50 vuoden aikana vähemmän kuluja. Meidän puolustusvoimien kustannuksistahan aika iso osa on välillisiä, että kun meillä miesikäluokasta niinkin suuri osa viettää asepalveluksessa aika pitkän aikaa, niin se vaikuttaa työurien pituuteen siihen, koska opiskelut aloitetaan, eli ne kustannukset tulee myös sitä kautta, eikä pelkästään puolustusvoimien kustannuksina. Ja tietenkin silloin, jos reservi pienenee, niin me myös sitten saadaan tältä puolelta säästöjä, että kun koulutettava ikäluokka on pienempi, niin sitten siellä on myös porukkaa, joka sitten aloittaa työuransa aikaisemmin. Korkeaoja, tuo budjetti on 2,8 miljardia euroa. Riittääkö se? Anteeksi? Riittääkö tuo nykyinen budjetti? 2,8 miljardia? No, se on tiukka ilman muuta, koska me olemme pyrkineet siihen, joka on hyvä tavoite, että kolmannes käytettäisiin materiaalihankintoihin, kolmannes näihin ylläpitomenoihin, kolmannes palkkaukseen. Se olisi ihanteellinen tasapainoinen rakenne. Ja kun tässä jo tuli esille, että materiaalikustannukset ovat nousseet ja näyttävät nousevan aika kovaa vauhtia, niin tämän tasapainon ylläpitäminen on haasteellinen tehtävä. Ja kyllä tässä pitää hakea sellaisia ratkaisuja, että tähän materiaalin hinnan nousuun saadaan jonkunlaista muutosta. Mä palaisin tähän yleiseen asevelvollisuuteen ja reservin kokoon. Ne on kaksi eri asiaa. Siis minusta pitää lähteä siitä, että koko ikäluokka koulutetaan, eli yleinen asevelvollisuus säilyy, mutta sitten reservin kokoahan säädellään sillä tavalla, että kuinka kauan ollaan rivissä, mihin montako ikäluokkaa pidetään reservissä, ja sitä tietysti joudutaan miettimään, mutta lähtökohtaisesti kaikki pitää kouluttaa. Mitä tällä rahalla saa? Kaikki koulutetaan, pidetään reserviä. Siihen, korkea ja minä ei ole enää etulinja tehtävissä tässä uudessa armeijassa, joka voi olla suorituskyvylle ihan hyvä asia. No, ensinnäkin haluan sanoa sen, että ministeri Häkämies on tässä ihan oikeassa, että kyllä nykyhallituksen aikana on satsattu erittäin paljon puolustusvoimia. Meillä on 500 miljoonaa pantu lisää rahaa puolustusvoimiin tämän vaalikauden aikana. Itse asiassa se on parhaiten pärjänneitä sektoreita kaikkien säästöjen keskellä. Ja nyt mielestäni keskellä.